Nyt lähdetään viettämään rapujuhlia ja mä näytän nyt sitten tavallaan millä tavalla rapuja voi syödä. Eli tapoja on erittäin monia ja moni ravun syönnissä oleva asia voidaan tehdä monella eri tavalla. Ja oikeastaan mikään ei ole väärin muuta kuin se, että kun muistaa, että kovat kuoret ei ole tarkoitettu syötäväksi. No ensiksi noista vähän näistä juomista, eli kuohuvat juomat sopii erittäin hyvin. Samppania, kuohuviini, kuivat valkoviinit, kivennäisvesi sopii erittäin hyvin alkoholittomana ja jotkut juo jopa oluttakin sen kanssa. Mutta eiköhän kooteta malja tähän alkuun ja oikein hyviä rapujuhlia. Lähdetään sitä liikkeelle, että irrotellaan sakset. Ja täältä ihan vartalon juuresta. Noin. Ja sen jälkeen niin ravun syönnissähän on sellaista pureskelua, imeskelyä ja me tarvitaan sitten terävää rapuveistä. Eli rapuveitsi on oltava tukeva, terävä, mutta sen kanssa pitää olla sitten tarkkana. Me tarvitaan oikeastaan periaatteessa tässä tapauksessa ainoastaan käytetään sitä saksien aukaisuun. Mutta lähdetään saksista liikkeelle ja kun on saatu irti tuosta vartalosta, niin näkyy, siinä on niveliä. Jokaista nivelestä laitetaan, katkaistaan ja sitten vaan vähän pureskellaan, nitistetään etuhampaille ja imeskellään samaan aikaan. Noin, hyvän makuisia. Rapuja tosiaan voidaan syödä erittäin monella eri tavalla ja yksi asia mitä mä nyt kiinnitän huomioon, eli nämä kovat kuoret ei ole tarkoitettu syötäväksi, jos oikein rahina käy suussa, niin sitten voidaan miettiä vähän, että se ei tarvitse mennä ihan etiketin mukaan. No niin, mulla on tää rapuveitsi tässä ja nyt on saksi, eli käsivarret on nimeskelty, pureskeltu. Me tullaan leikkaamaan rapuveitsellä siitä kohtaa, mistä tää leviää, niin leikataan rapuveitsellä pääty pois. Sillä tavalla, että laitetaan kärki tuohon, niin sitten se lähtee leikkautuu noin. Siitä lähtee tuo pääty pois, jonka jälkeen nähdään, että siellä on tuo liha. Ja aina voi imasta tää hyvä liemi. Ja sen jälkeen kun tää pääty on leikattu, sinne jäi tuo pieni osuus. Ja nyt otetaan tästä pienemmästä saksesta. Eli tää pienempi saksi taivutetaan pikkusen sivulle, kuuluu naks. Toiselle naks, mutta ei irroteta sitä. Jonka jälkeen työnnetään se väkisten tonne reikään ja työnnetään se liha täältä ulos tällä tavalla. Saksi on tyhjä, se menee tonne sivulle ja sen jälkeen me päästään tosta irrottelemaan sitä lihaa. Noin. Ja liha laitetaan tuohon talteen sivulle odottamaan paahtoleipää ja tässä tapauksessa näkyy, että täällä on tämmöinen sulka, se pitää olla sen lihan keskellä, se poistetaan. Ja sitten täällä laitetaan tää pieni saksi tuohon sivuun ja kun rapuveitsissä on tämä reikä, niin tämän pienen saksen sisällä on vielä semmoinen pikkuinen liha, niin taivutetaan sivulle päin, naks. Ja imastaan sitä semmoinen mussaus, eli semmoinen pieni liha tulee siltä kivasti ja hyvän makuna. No, äsken kun leikattiin se päätyy pois, niin otetaan tältä veitsenkärjeltä tämä liha pois, noin. Saadaan tyhjäksi, laitetaan sivulle, jonka jälkeen siellä voi olla vähän sulka-ainesta, se pois ja liha talteen. Ja rapuservettiä tietysti pitää olla runsaasti tarjolla. Ja tällä tavalla päästään sitten jatkamaan, eli tää on vähän tuosta sottasta hommaa. Sen takia on aika tärkeää, että vaatteet on vähän suojattu. Sakset on saatu auki ja lähdetään sitten kilven aukaisuun. Eli otetaan kylkilihat, syödään tältä kilven alta. Eli otetaan pyrstöstä kiinni ja otetaan etusormen peukaloote tästä kilvestä ja lähdetään taivuttaa. Niin siellä näkyy tämmöinen kalvo. Ja se kalvo painetaan, kuuluu naps, jonka jälkeen varautaa ottaa ensimmäiset hörpyt. Eli saadaan rapulientä. Onpa aika hyvä. Ja sitten tosta käännetään kilpeä. Se pitää se kalvo puhkasta, muuten tää katkee. Ei se mitään haittaa, mutta se on helpompi. Ja 90 asteen kulmaan käännetään näin. Ja leikataan tällä kilven reunalla
tää keulapää näin, niin sinne jää sappi ja haime ja muut nämä pahat mausteet pois. Eli saadaan sitten nämä kylkilihat ja kylkilihat sitten niin imastaan. Laitetaan etuhampaat molemmin puolin ja mussutellaan ne sieltä. Tässä tapauksessa ei olisi kannattanut mussutella, eli tää ei ollut oikeat kyljet. Eli kyljet on tummat, silloin niitä ei kannata imeä. Jos ravun kuorevaisto on pitkä aika, niin silloin siinä saattaa olla maa-aineksia mukana. No, me päästään sen jälkeen, laitettiin kilpy pois ja meillä on enää pyrstö jäljellä, mistä otetaan lihat talteen, eli saksista ja pyrstöstä kannattaa ottaa lihat talteen siihen paahtoleivään. No niin, meillä on pyrstö tossa. Otetaan etusormi peukaloote ja puristetaan molemmin puolilta kuuluu naks, naks ja naks. Noin. Ja käännetään se ympäri se pyrstö. Ja sen jälkeen käännetään etusormen peukalootteella ulospäin, kuuluu raps, raps, raps. Kaikki nämä pannat, mitä täällä on tällä pyrstön alueella, niin lähdetään sitten pyörittelemään niitä irti. Tämmöisiä nämä pannat. Ja pyritään pitämään tämä pyrstöliha ennen kaikkea ehjänä. Me saadaan silloin poistettua siltä se suoli. Se suoli on enää semmoinen, mikä siltä poistetaan. Tuolla tavalla me saatiin se pyrstöliha sieltä pois, eikä tarvittu rapuveistäkään, eli tämä voidaan tehdä myös rapuveitsellä. Mutta tässä tapauksessa tehtiin se käsipelillä. No sitten meillä on tässä tämä ravun pyrstö, oikeinpäin kaarevana, niin otamme näistä ylimmäisistä, niin mä puhun aina ulkofileistä kiinni, lähdetään pyörittämään tästä taaksepäin, näin, näin. Ja tässä tapauksessa nähtiin, että se jäi tähän ulkofileeseen, eli tähän pienempään lihaan, ja se on tässä tummana, niin se on suoli. Se voi olla myös vaalea, jos se on syönyt pitkään aikaan. Tällä tavalla poistetaan, ja sitten katsotaan tosta, noin, siinä on vähän tosta, ei niin kuin oikeata lihaa, noin. Ja siinä on ulkofile, mikä laitetaan odottamaan leipää. Ja jossain tapauksessa se useasti saattaa jäädä myös tähän uraan, se suoli. Ja silloin se poistaa sitä urasta. Mutta se on siinä puhdas ja odottaa sitä paahtoleipää. Ja nyt kun meillä on tätä lihaa tässä näin runsaasti, ja meillä on tuossa noi paahtoleivät. Meillä se on ranskan leivästä paahdettua, että siihen käy monikin leipä, mutta ranskan leipäkin on erittäin hyvä. Ja kun me ollaan talossa tehty nyt sitten itse tämä majoneesi, niin laitetaan siihen sitruunamajoneesia tähän leivälle. Tällä tavalla. Näin. Hyvä. Ja sen jälkeen me otetaan tuosta lihaa ja ripotellaan sitä lihaa tähän leivälle. Tässä on niin paljon lihaa nyt tällä kertaa, että saadaan jopa 2 leipää. Niin päästään tästä sitten tekemään sitten rapuleipä. Ja sitten otetaan tietysti tärkeä ravun syynnissä on tämä tilli. Ja tehdään tästä tämmönen koristeltu tillillä oleva sitruunamajoneesi rapuleipä. Ja siinähän sitä sitten mallia olisi leivälle. Ja ei muuta kuin maistelemaan ja herkuttelemaan ja sitten hyvän kuohuviinin tai samppanin tai valkoviinin vai mikä juoma yleensä onkin, mutta maistelemaan. Tämä kannattaa tehdä tämmönen leipä. Tämä maistuu.